Terve, mä oon Salon Jakke ja me ollaan nyt aloittamassa tällaista isoa bänditouhua, eli Big Bandia. Ja me tarvitaan iso joukko nuoria soittajia soittamaan hyvää musaa hyvällä meiningillä. Niin, tähän bändiin me tarvitaankin sitten paljon soittajia. Normikomppisoitinten lisäksi tarvitaan tietenkin puhaltajia, räppäreitä, laulajia ja miksei myös konemusan tekijöitä ja muutama DJ. Lähdetään juuri musasta, soulia, funkia, James Brownista hip-hoppia. Ja jos soittajia on riittävästi ja meillä uskallus riittää, niin pöllytetään se Big Band-arkistokin oikein huolella. Jos soitin pysyy lapasessa ja intoa riittää, mukaan vaan. 9.10. aloitetaan ja lisäinfoa saat tosta. Näillä eväillä lähdetään. Miten hienoa musaa, miten suuria areenoita, se me nähdään myöhemmin.